Moikki morjesta! Tervetuloa uudelle YouTube-videolle! Mikä joku verottaa? Lähtömaaliolle saapuu numero 207. Ja toisena kuljettuna alas. Onko meidän ajat metässä? Ei perse on! Varmaan mietit, että mikä ihmeen kilpuri tää on. Annas kun mä kerron. Tuli tänne Porvooseen friendin luokse. Tää Opeli on Emilin ja ne on lähes nyt viikonloppuna Hakevuoren ralleihin. Ja meikäläinen lähtee totta kai mukaan. Morjes, meikä on Emili ja tää on meidän kilpuri. Tää on Opel Corsa GSI, F-ryhmä auto, etuvetonen. Tässä on kunnon rallivanteet, Pirellin pyörillä varustettuna, lyöty pientä levikekaarea lasikuidusta, suojakumit laitettu helmoihin, takana kuraa läppää vähän. Täällä on kunnon turvakaaret lyöty tänne. Ralliratti, kuppipenkit pääsuojilla. Tässä istuu meikä kartturi ja täältähän se huutaa vihkosta meille nuottiin. 8, pitkä oikee täys. Joo, antaa olla, ei meikästä tähän hommaan. Täältähän löytyy peräkontista vaikka mitä vielä. Vararengas, jos sattuu kumi puhkea kesken matkaa. Täällä on pulttipyssyä, tunkkia, työkalusettiä, on ensiapupakkausta, öljyimetysmattoa, varahihnoja. Sittenhän täällä on tämmönen kypäräverkko. Pätkän jälkeen lyö aina kypärät tonne ja otetaan sieltä siirtokuulokkeet päähän ja sit lähdetään siirtymään kohti. Täältähän löytyy 1,6 litrainen vapaasti hengittävä kilpamoottori. Käytännössä mitään muuta vakioa ei ole kuin lohko. Kansi on rakennettu, kilpamännät, kilpalaakerit, imusarjat on kaikki rakennettu, läppärungot, kaikki on pelkkää reisinki. Tässä on semmonen 171 hevosvoimaa penkissä otettu. Tää on härski vehe. Kieltämättä jätkällä on erittäin härski laite. Jotenkin tämmönen häiriintynyt vanha pikku kirppu. Me ollaan meikä yhtiökumppani Pekan kanssa harrastettu yhdessä tää hommaa. Meikä on ajanut, se on ollut kartturina. Ja nyt viikonloppuna siihen tulee muutos. Tää mun kartturi on samanlainen löpötossu kuin meikä. Ja tiedän, että silläkin jos polte päästä ajamaan, eikä vaan olla kartturina, vaikka on sekin aika nättiä homma. Ajetaan luokassa 1, eli Pekka pääsee eka kertaa ajaa kisoihin ja mua vastaan vielä. Vähän tästä tulee siistiä. Meillä on molemmille hommattu tuttavapiiristä kartturit, nyt ei tarvitse niistä murehtia kummankaan. Tää kaiken kruunaa se, että Pekka ei tiedä tästä hommasta yhtään mitään. Ja se edelleen luulee, että se tulee tähän ralliin mulle kartturiksi. Katsotaan miten pojalla pysyy auto hanskassa. Vai saman tien lepikossa ekalla pätkällä. No mut missä käytännössä sitten tapahtuu tää ite niinku yllätys ja missä kohti se saa tietää tästä hommasta? Eli huomenna aamuna olisi tarkoitus mennä Keravan nesteelle. Sieltä jaetaan meille materiaalit, millä päästään kilpailuun. Ja kokeillaan siihen asti pitää tää homma salassa ja yllätetään Pekka sitä pöydästä. Aika siistiä. Katsotaan miten me onnistutaan tässä. Eli meillähän jaetaan siinä nesteellä nuottimateriaalit. Otetaan tiekirjat siitä. Nähdään missä pätkät on. Päästään ekaa kertaa ajaa pätkät läpi. Sitten tehdään päivänuottia ja lauantai aamuna startataan kilpailu. Eli kartturi pääsee itse ajamaan. Emil on vuokrannut sille oman auton niihin kisoihin. Ja se ei ole mikä tahansa auto, vaan se on vanha kunnon vanha liito Toyota Starletti. Ai saatteri se lähtee. Täältähän löytyy nimenomaan se vanha kunnon Toyota Starletti. Niin kuin huomataan, niin täällä on viimeisenä iltana vielä vehkeet pukilla. Tässä on perää laitettu kuntoon, kun uutta lukkoa laitettu, vanha lukko paskana ja ei se mitään. Kohta se on paikallaan ja huomenna pääsee vetämään testivetoja. Tässäkin on laitettu vähän levikesarjaa tohon kylkiin ja sitten on siirtopyörät tällä hetkellä alla kilpavanteella. Se näkyy vähän kilpajarruja. Sieltä löytyy Willwoodin jarru, pikemmin alustaa. Totta kai vähän tummennettua lasi, takaspoileria, kaikkea nättiä settiä. Kyllä nyt Pekan kelpaa. Tällaista ihan joka taloudesta löytyy. Harvinainen kunnon Toyota Starlet. Koitti uusi aamu ja nyt Pekka saa tietää olevansa kuski. Tämä on todella merkittävä hetki. Tällaista ei koe monesti elämässä. Fiilis on hyvä. Onko? Oo. Jännittäin. Jännittäin. Joutuu hermosavuja poltella oikein aika lailla. Mut tupakointi se et suosittele kenellekään. Ei tätä mä en suosittele, mutta on pahan makuinen. Pekan ensireaktiot oli hämmennys ja ahdistus. Onhan se iso pala kakkua osallistua ralleihin, missä on päälle 100 kuljettajaa. Ja Pekka aivan olemattomalla kokemuksella kuskin hommista. Vielä todella nostalginen Starletti alla, mikä ei välttämättä ole helpoin ajaa. No niin, yllätettiin tässä kaveria. Se sai nyt vasta tietää, että se lähtee ajamaan. Sen verran nyt se tietää, että sillä on takavetoinen klassikko vehje, niin onko sulla jonkunnäköistä vinkkiä antaa Pekalle, että miten ralliautoa ajetaan?
Mielenkiintoinen kuvia, että pääsee ajamaan rallia ja vielä ei päässyt aikaisemmin ajanutkaan, että tulee yllätyksenä, niin se on ensin ja toiseksi ihan hieno juttu, että tämmöinen yllätys on järjestetty. Takavetoinen auto, pitää muistaa se, että se auto kääntyy kaasulla, sitä kontrolloidaan kaasulla, mutta se, että silloin kun se lähtee menee pyörähtämään ylitte, niin sit nostetaan kaasulta, että se ei ole kuin nelivetoinen, jossa lyödään kaasutiskiin, että pyörät vetää sen suoraksi. Kaasua pitää käyttää, mutta se pitää osata käyttää niin kuin, että se auto pysyy hallinnassa. No miten nuotin tekemiseen sitten? Onko sulla siihen jotain evästyksiä? Yksinkertaisella nuotilla ei tee liian vaikeita, mutta matkat ja mutkien jyrkkyydet, varsinkin mutkien jyrkky, niihin pitää keskittyä, että se skaala pysyy samanlaisena. Se on tärkeää. Ja nypyille aina laidat, mistä mennään, vasen, keskeltä vai oikealta. Nypyt pitää aina olla merkata, että mistä laidasta. Mä uskon, että näillä pärjätään aika pitkälle. No niin, kiitos paljon. Nesteeltä kaikki aineistot saatu ja ollaan valmiita testipätkälle. Mitä äijä on mieltä tommosesta kilpurista? Ei huono. Aika maukas vehe. Onks toi se Jumal takapotku? Toi on nimenomaan se. Ai että. Pekalle siis mahdollistettiin koepätkä, missä pääsee tutustumaan auton ajettavuuteen, säätämään vyöt, ettei lähtöaamun kiireessä tarvi niitä tehdä. Täällä sitä ollaan. Jännitetään. Ensimmäiset kunnon vedot. Kyllä se hienosti menee. Täytyy vähän päästä tien kanssa sinuksi, niin kyllä se sit rupee kulkemaan. Nyt on homman nimi se, että nyt tultiin nuottipäivän jälkeen tänne Lahden viereen testierikoskokeille. Jätkille säädetään vyöt, penkit, kaikki kuntoon huomista varten. Pääsee testaa autoa. Tänään vähän pääsee auton kanssa sinuksi. Ei mitään, sitten rupee vetää vetoja ja katsotaan vähän miten poilla lähtee. Ongelmatilanne, kun ei meillä konepelti pysy kiinni. Se on paha, kun se lävähtää tuohon tuulilasille kesken ajo. Oot se risumies? Joo. Lämpöstä? Jätkä on ihan läpi märkä. Sitähän sanotaan, että Starletilla ei kannata ajella hirveämmin ennen ralleja, ettei mitään mene rikki. Se pahin mahdollinen pääsi käymään. Ja testiaut loppui lyhyen. Yhtäkkiä kuuluu hirveä pamahdus ja iski metrin lieskat putkesta. Auto hyytyi lähes välittömästi. Pääsi hirveästi rykimään ja sitten sammui. No. Meillä on varmaan akku on kuiva. Siinä on vähän ongelmia tuossa alkussa, niinku startatessakin. Siinä oli joo. Ja nyt on vähän enemmän. Nyt se ei enää liiku. Mut miten se voi käytännössä kesken kaiken sammua? No bensapumppu toimii. No, akku on rikki. Se lataa. Älä kysy multa sen enempää. Mä en tiedä tästä. Ai et sä oot vaan kartturi? Niin. Sä olit kartturi, mutta et enää. Niin, nyt mä kuskin paikalla. Venäjä enemmän huolestuttaa. Hyvin toi Pirelli vissiin puree. Se näyttää aika hötöltä tuo maaperä, onks se? On se liukas. Ja saisin ajaa aika paljon, että se on niinku puhas, että saa pitoja. Juu, otit siellä Latvala ne opit mieleen. No kyllä, nyt se huomasi. Se ilman kaasua käänny. Oli ongelmia akussa ja sen jännitteessä heti kun päästiin pätkälle. Se vaihdettiin. Mitä täällä tapahtuu? Tää vaihdetaan akku. Kyllä nää vielä räpsi oli. Onks päävirrat pois? Te olette ilmeisesti mekaanikko. Joo. Onko oikeesti avaimen perässä jakoa vai? Joo. Toi on siis, tosta tunnistaa, että on mekaanikko. Uskomaton. Menkäähän kabiiniin, niin laittakaa virrat päälle kohta, kun mä sanon. 190 senttinen Starletin kabiini. Ja hyvin sopii. Ei teetä ongelmaa. Ei. Anna kierroksia vaan. Hei, nyt tulee tulta täältä, kipinä. Tää ei putken voita. Päävirrat veks. Onks päävirrat pois? Työkalut missä? Tässä on kädessä. Tässä on avain oikein. Se ei saa miinusta tuolta kunnon katsoa. Se on ihan ruostunut toi. Kato, se on ihan siis niinku on hitattu. Se katki toi. No. Se oli ihan tulikuuma. Tulee se virne. Motorsporttia. Enää vähän. Kasteleeko tulpat nopeasti? Työntää bensapumppu niin rajusta tavaraa. Laitapa virrat päälle. Mä ainakin bensapaineet tulee. Startti alkoi todella hyvin pyörivää, mutta se ei kuitenkaan auttanut asiaa. Pilkkopimeässä noin tunnin ropailun jälkeen todettiin, että parempi keskeyttää testiajot ja lähteä talliin kattoo mikä on vialla. Pientä ressiä alkoi puskemaan, olihan se kello jo lähemmäs 9 illalla. Aamulla pitäisi olla autot katsastettu ja valmiina lähtöön. Talliin kuului muutama pätevä mekaanikko ja itse Starletin omistaja. Nyt on pitkä yö niille luvassa. Kuskit ja kartturit lähtevät lepäämään ja keräämään voimia itse ajoon. Nyt ei auta kuin toivoa ja pitää käsiä ristissä, että saadaan vehkeet viivalle. Oikein mahtava
Loistavaa huomenta, hyvä rallikansa. Herätty tähänkin päivään. Jokainen pitää varikkoa vähän siellä sun täällä teollisuusalueella lähellä Keravalla. Katsastusalueella erittäin raju pöhinää. Porukka käy näyttää autot, katsastetaan ne, niissä katsotaan, että kaikki on ok. Sen jälkeen jokainen hoitaa vähän henkilökohtaista huoltoa, totta kai kalustohuoltoa. Sehän on se ensisijainen näissä hommissa. Ja sen jälkeen lähdetään tonne baanalle. Mikä juttu? Starletti on rivissä. Kyllä, se pitää ihan täysin paikkansa. Jätkä toi 4 asti yhden ropannut sitä. Ilmeisesti johtosarja oli sulannut, startti oli ottanut maihin ja siitä syystä sitten se jäi sinne tienposkeen. Mutta mikä parasta, niin tällä hetkellä kaikki on iskussa ja näyttää hyvälle. Jätkät suorittaa tuolla taustalla lopputsekkejä vehkeeseen ja ai että. Lähtöpaikalle alkoi porukka kokoontua. Startti oli Keravan keskustasta, josta ajettiin liikennesääntöjen mukaan ensimmäiselle viralliselle ajopätkälle. Kaikki ralliautot on joko ihan normaalisti leimapelejä tai siirtokilvissä, jolloin saa ajaa ihan normaalisti liikenteen seassa. Tässä kohin voi jopa vierestä katsojana tuntea kuskien sykkeet, koska tämä ei ole mitään leikkiä, vaan kaikki osallistuneet haluaa voittaa. Lähtölaskenta käynnissä. Eli nyt on se hetki, minkä takia on vuodatettu verta, hikeä ja kyyneliä. On aika ottaa miehestä mittaa. Muistellaan vielä hetki, mitä Emil sanoi ennen ralleja. Katsotaan miten pojalla pysyy auto hanskassa. Vai onko saman tien lepikossa ekalla pätkällä? Nämä ovat tsemppipuheet Pekalle. Katsotaan miten käy. Emil saa pikkupaholaisen liikkeelle. Painaa todella rajulla itsevarmuudella. Ilmeisesti asensi tiiliskiven kaasulle. Tai joku on-off-nappi sillä on pakko olla hytissä. Se ei nimittäin paljoa hölläile. Todella makeasti ja jopa vähän leukasti tulee poikittain kurveihin. Nyt on rajua. Starletti potkastu vauhtiin. Pekka kuljettajana, joka aikaisemmin toiminut kartturina. Nyt katsotaan mitä tapahtuu. Kyllä sitä päästään ihan lintamakuun. Ai että. Näin kuuluu vanhaa kunnon vanhaa starttua viedäkin. Oi. Ensimmäinen pätkä ajettu ja on siirtymän aika seuraavalle pätkälle. Erikoiskokeita on yhteensä 7, jotka ovat eri puolille kaupunkia ja maalaiskyliä. Seuraavaksi erikoiskoe numero 2. Keli oli todella raju kuskeille. Kunnon vesitihkua, alkoi mennä pikkasen liukkaaksi tienpintaa. Saa nähdä mitä tästä tulee. Vielä on matkaa jäljellä maaliin. Täällä ollaan pelimestoilla. Haikattu tänne pellolle. On meininkiä. Yhtäkkiä tapahtuu jotain todella rajua, mitä kukaan ei osannut aavistaa. Mikä joku varoittaa? Onko meidän äijät metässä? Ei perse on. Kävikö mielitynä mitä? Se puu on tuolla siis. Oi perse. Oi morjens. Se on aika lähet liipannut. No Heikki kyseessä, tässä on. Kova veto. Ei maha mitään. Vitsi toi on ollut lähellä. Ei se oo kenenkään tiedä vielä. Onko siellä joku varoittamassa tuolla tiellä? On vielä. Tää kuski on. Joo. Sun pitää melkein tulla tästä näin. Pääsetkö sä sieltä? Pystyttekö sä pitää tota? Hyvä, että on miehet kunnossa. Se on tärkeä. Tää kaikki tapahtui niin nopeasti. Aivan käsittämätön tuuri oli jätkillä. Muutamista senteistä kiinni, ettei ollut puunaamalla. Otettiin kaikki tarpeelle ja mentiin penkalle katsomaan Pekaa ajoa, koska sen pitäisi tulla kohta tästä ohi. Shokki kieltämättä valtasi, että mitä tässä oikein just tapahtui. Ilmoitus huoltojoukolle, että Emil ajoi ulos, mies ja kartturi kunnossa. Ei jätkillä hirveästi ollut sanoja. Jäätiin odottaa, että Pekka painaa tästä ohi ja nätistihän se tuli sieltä sliipissä. Meillä ei muut vaihtoehto, kun lähtee äkkiä lämmittelee autolle, juoksujalkaa satesuojaa. Ulossa josta noin 20 minuuttia myöhemmin. Menikö se ulkopuolella vai sisäkurvi? Niin ulkokurvi. Niin menikö se ojassa vähän matkaa ja sit se tössäs siihen? Laita sitä autosta pari kuvaa. Emille tulee soittaa, että Pekka on myös ajanut Starletin ulos ja ilmeisesti katon kautta ympäri. Siellä mies ja kartturi kunnossa. Tää on aivan sairas laji. Samalla pätkällä muutama kilsa tosta Emilin ulosajopaikasta, niin sieltä löytyy myös Starletin raato. Tää on aivan hullua. Sitä ei jotenkin voinut käsittää, että kilpailu oli ohi meidän osalta. Ja autot metässä tuusan nuuskana. Nyt ei voida kuin odotella. Pyörähtää varikkoalueella ja syödä väkisin, vaikka ruokahalua kuskella ei ole. Mielessä pyörii vain, millä saadaan autot pois ja milloin. Mehän ollaan nyt tässä tokan pätkän lähtöpaikassa ja tää on se pätkä, missä kummatkin autot on tuolla lepikossa. Ohetaan, että viimeinen auto menee
tästä ja sen jälkeen äijätä vaan radan silleen, että me päässään hinaamaan ne pois. Defenderillä nykässää ylös ja sit siitä vetää railerille. Täällä on miehiä, hiljaisia miehiä. Hyvin hiljaisia. Toimin osana huoltojoukkoa. Paluu rikospaikalle. Lähdetään hakemaan autoa ylös. Ilmeisesti siellä tarvii raivausvehkeet. No vähän puukko saa tai moottori saa jotain. Saa tuki pois autosta. Lähdetään kattoo miten saadaan. Alright. Eli nyt ruvetaan hinaamaan Defenderillä autoa ylös ja katsotaan miten siinä käy. Täällä on meidän Starletikuljettaja. Vielä ei ole damageita nähty, mutta ilmeisesti sekin on ajettu ulos, niin mikä juttu? Hyvä pitkä vino. Vasta heitolla ojan penkalle kiveen ja pelit seis. Tuli metrit täyteen. Sama pätkä kuitenkin ja tää on vielä teidän sponsoroima pätkä, että mikä juttu? No kyllä, että jos pitää mainostaa, niin pitää saada myös hyvä vastine tälle mainokselle. Jätkät järjesti ohjelma. Siellä on itse kuljettaja sahamassa vähän puuta pois ja jätkä haen näistä talkoohommissa. On. Nää on ihan huippuja hommia. On ne reippaita miehiä, mutta tämähän on sitä motorsporttia parhaimmillaan. Mitkä on niinku fiilikset, kun iska ajoo tonne penkkaan? Eikö te meni kuulaan tuolta tonne? Joo, iska liusu sinne. Oliko pelottavaa, kun sait kuulla? No, kyllä on. Onneksi iska on kunnossa. Kaikki on hyvin. Ei mitään hätää. Defenderin alennusvaihteet päälle. Saa nähdä miten käy. Täällä on tämmöstä hirveetä morkulaa. Ja se pitää vetää vähän tuolta rinteestä tänne ylös. Että sit tää sepelit tässä näin, niin tää on aika liukas, mutta saa nähdä mitä pojille käy. Saadaanko auto ylös. Tuo on kyllä aika kevyt kippo, että katsotaan. Oota, miten meillä on tukivarsi? No, oota. Se on kato tukivarsi poikki ja vetaari on irti. Mitkä tässä on mekaanikon mietteet? Ei saada vissiin huollos kuntoon. Vaikka et saatana työntää. Ihme porukkaa, kun ei meinaa työntää yhtä. Seuraavalle autolle päästy. Huomataan, siellä on Starletti ojassa. Minkälaista niinku analysointia jätkä heittää tästä? Ainakin laakeri pyörii. Tämähän meni katon kautta ympäri. Laitetaan kaikki tuohon näin. Fiilis on hyvä. Tultiin tämmönen oikein pitkä helppo ja oli sairaan liukas. Tultiin hyvässä sladissa pitkä mutka ja sitten otti kunnolla pitoja ja lähti vastaheitolle ja ihan kerinyt korjaan, niin se sukelti ojan pohjaan. Ja tuolla näkyy tommonen kivi tuolla ojanpenkassa, niin siitä otti keula kiinni ja pyörähti ympäri. Kunnon riuhtomista. Auto kun koittaa johonkin työntää, niin menee kuin kolmijalkainen koira. Eli just päinvastaiseen suuntaan, mihin se pitäisi mennä. Tässä sit suunnataan Emilille, eli sinne, mistä lähdettiin liikenteeseen, räntsille. Vaikka autot on ihan hajalla, niin ne pestää hyvin, irrotetaan vanteet ja käydään kaikki paikka läpi ja tsekataan mitä kaikki on käynyt. Tää päivä on monelle meissä ollut järkytys ja todella ahistava, mutta kyllä tallilla alkoi huumori lentämään. Autot nostetaan trukilla talliin pukeille odottamaan seuraavia koitoksia. Ja sitä, mitä tapahtuu seuraavaksi. Kuka meistä ei tiedä. Tän jälkeen laitettiin sauna lämpeämään ja mentiin sisälle tekemään kunnon ruokaa. Ruoka on semmonen, mistä ei auta tinkiä. Tänään meillä on haudutettua jänistä, kaurista, perunaa ja hyvää freesisalaatti kylkeen. Tää meni kyllä ikeniin tämmöisen aktiivisen päivän jälkeen. Oli mukava kokoontua porukalla vielä istuu iltaa. Käytiin päivän kulkua lävitte. Tässä lopulta kävi niin, että Pekka osti itselleen Starletin ja näillä näkymin ei enää kartturihommia tee, vaan jatkossa kuskin paikalla. Emilillä taas oli jo selkeitä visioita, mitä Opelin pitää tehdä, että saadaan taas ajoon. Tämähän siis tarkoittaa sitä, että nämä jätkät nähdään vielä viivalla kaikesta huolimatta. Tälle videolle saattaa tulla vielä jonain päivänä jatkoa, joten ota kanava seurantaan, kommentoi ehdottomasti mitä pidit tästä videosta ja ennen kaikkea me nähdään seuraavalla videolla. Silloin me tuunataan Bikefinin Defenderiä. Se on morjes!